Tässä oli vähän pyörityksiä. Niin, sitten tämä, Peter Spralinen on tämmöinen adventtikalenteri, ja tämäkin onkin vasta erikoinen. Tämä on toiminnallinen joulukalenteri. Siellä on tuolla päällä tuommoinen veivattava kalenteri, ja sitten näissä sivuissa on luukkuja. Neljällä eri sivulla on luukut. Ja kun täältä avaa tämmöisen sovelluksen, eli Sokovelt-sovelluksen, ja laittaa sen tähän päälle, katsotaan vaikka nyt tuosta kyljestä, niin tänne tulee, täällä alkaa toimia nämä systeemit, eli siinä on se kellot, ja sinne tulee varmaan vähän junan ääniä, ja joka sivulla on omanlainen juttu. Ja sitten, kun haluaa löytää sen päivän makeisi, niin painetaan tuota ylintä kuvaketta tuossa. Siinä oli yksi, toinen sivu, täällä on kolmas sivu. Jokaisesta lähtee eri juttu liikkeelle. Ja kaiken maailman hommia pyörii siellä taustalla. Ja siinäkin jotain juna-ääniä. Ja sitten vielä tämä neljäs sivu. Täällä on joku tämmöinen maailmankello tai tutka. Ja sielläkin hörvetuli. Ja sitten vielä tästä päältä. Täältä se lähtee liikkeelle myöskin. Ja sitten kun se pistää oikein päivän kohdalle, niin sitten se rupeaa näyttämään. Katsotaan, painetaan toi tosta noin, niin se näyttää, että sieltä olisi tulossa tommonen suklaa. Ja sitten, aha, se sattuikin just tämä sivu olemaan. Eli se on tuossa toi kupin kuva heiluu täällä, niin siitä tulee sitten tommonen makeinen. Kurkataas vähän se, että tuleeko. Eli täältä näin. Taas jos sormet toimii. Ja täällä lukee, että tää on Blätterkrokant. Mä en muista, mitä toi saksaksi on Blätterkrokant, ja kovin vahvasti se näyttää juuri siltä, mikä tässä oli. Eli joo, ihan juuri sen näköinen krokantti siellä. Ja nyt kun siinä ei ollut sitä kalenteria, niin se ei sieltä vilkuttanut sitä valoa, mutta tuossa se taas pitäisi tulla näkyviin. Joo, siellä. Ja se vilkkuu tollain vihreällä vilkuttamisella ja vähän ääntelee muutenkin. Tämmöinen toiminnallinen kalenteri. Täältä olisi saanut samalla tavalla täältä ylhäältä kiertämällä tuolta tuon päivämäärän kohdalle. Eli esimerkiksi tässä tapauksessa nyt sitten 9 päivä, niin kiertämällä sen paikalle, niin sitten se näyttää oikeata karkkia sieltä. Tämmöinen. Tämä. Ja sovelluksen nimi on Sokovelt, eli pistetään se pois päältä tuosta ja katsotaan. Niin, ja siellä on sitten eri, tuossa on toi jonkunnäköinen pähkinä marsipaani, niin päivältä 8, ja sitten kun mennään vielä taaksepäin, niin tuonne näin päin. Siellä on sitten jotain hasselpähkinä juttua ja sitten nukattia. Ja mitäs vielä? Nukat, prickle ja almond milk. Ja sitten on joku chocolate cream. Ja vielä nukat layer. Ne on aika hyviä karkkeja kaiken kaikkiaan. Peter Pralinen tekee hyvää. Tämä on joku nukat pelkästään sitten. Tämmöinen päivitys tällä kertaa. Kaikesta tulee mukavat äänet ja muuten. Ei tätä niin kuin, tämä on aika kallis kalenteri, siis kun se täydellä hintaa ostaa, se on 30. Ja mitäs siellä on? Siellä on tuolta pohjasta, niin tässä on kuitenkin 300 grammaa näitä suklaita. Tämä on 15.3. asti 23 voimassa.
ja tuota, ihan Advent Sight Machine, eli joulun tuota, aikakone on tämä nimeltään tämä homma. Ja toki tämä toimii sitten myöhemminkin vielä, että sen kanssa voi leikkiä kaikenlaista, kun tuota, kalenteri on läpikäyty, jos sellaista haluaa. Tämmöinen tällä kertaa. Katsotaan, mitä saadaan aikaa seuraavan kerran. Tämä on nyt kuvattu Insta360-kameralla. Ja tuota, tämä on ennen joulua ehkä teen jonkun kalenterin vielä, mutta en lupaa mitään erityistä. Mutta katsotaan, mitä me saadaan tästä aikaiseksi. Niin tuota, pistäkääpä kanavaa tilaukseen ja tuota, kommentti alle, onko teillä joku tietty joulukalenteri ja minkälaisia joulurutiineja tai juttuja teillä on, mitkä ehdottomasti täytyy tehdä jouluna tai joulua ennen, esimerkiksi jouluaattona vai esimerkiksi haetaanko kuusi just tiettynä aikana jouluaaton aattona tai aiemmin ja missä sitä säilytetään ja onko se aito kuusi vai näitä tekokuusia tai siis miksei sanoiskaan kestokuusia. Meillä on sellainen kestokuusi allergiasysteemien takia ja tuota, se on ihan pätevä ollut, eikä muuten varise paljon mitään. Tämmöisiä. Kiitoksia kaikille, jotka tähän asti jaksaneet katsoa ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommenttia alle. Moi!